Suositut nettiblokkaajat Far From Perfect-sivun Jenni ja Life of Silja-sivun Silja ovat päivän vierailulla Savonniemen kampuksella. Tervetuloa MAMKin kampukselle Savonlinnan Jenni ja Silja. Kiitos. Kuinka päivä on lähtenyt käyntiin? Päivä on lähtenyt tosi kivasti käyntiin. Me lähdettiin tulee lentokoneella joskus 8 aikaa ja sitten me tultiin suoraan tänne näin. Joo, lento meni tosi kivasti. Me oltiin ainoat ihmiset siellä lentokoneessa ja oli aika sellainen vippiolo ja sitten saavuttiin tänne Savonlinnaan ja räntää sata, mutta nyt paistaa aurinko ja tähän mennessä on ollut kyllä tosi kiva fiilis, ollut tosi kivoja ihmisiä ja niinku, ei ole mitään niinku huonoa sanottavaa tähän mennessä. Mitäs tähän mennessä olette ehtineet kampuksella näkemään? Me ollaan käyty vähän seurailemaan eri tunteja ja tietenkin vähän tätä koulua. Joo, ja sitten ollaan vähän kerätty vaihtaa niinku oppilaiden kanssa sanoja niinku vähän muustakin kuin vaan niinku näistä aineista, vaan niinku heidän elämästään ja ollaan kyselty, että mistä päin on tullut opiskelijoita ja minkälaista, kun tosi moni on muuttanut muualta tänne, että minkälaista se on ollut muuttaa uudelle paikkakunnalle ja aloittaa kaikki alusta, niin ollaan päästy vähän syvällisempiin keskusteluihin oppilaiden kanssa. Ja sinä taisit luvatakin, että kirjoitat omissa blogeissa sitten vielä lisää tästä, että minkälaista se on uudella paikkakunnalla aloittaa elämää. Joo, mä tykkään kirjoittaa vähän just pintaa syvemmälle, niin siksi vähän haastattelinkin oppilaita, kun tykkään keskustella vähän pidemmän kaavan mukaan sanotaan, niin kirjoitan blogiinkin vähän syvemmin. Millaisia tunnelmia teille on välittynyt täällä kampuksella? Mulla on ainakin tosi jees. Huomasin, että niinku kertoi tosi innoissaan monet siitä omasta alasta. Joo, mä huomasin itse asiassa ihan saman, että kun mä katsoin yhtä oppilasta, kun se kertoi siitä, niin se niinku kertoi ihan silleen, että huomasi, että hän niinku rakastaa jopa hänen opiskelua, että hän oli niin innoissaan, kun hän niinku kertoi siitä ja oli jotenkin niin ammattimainen, että ihan kuin olisi tehnyt sitä työkseen monta kymmentä vuotta. Et sen mä huomasin sen innon niinku monen ihmisen silmistä. Että on varmasti nyt ainakin oikeassa paikassa opiskelemassa ja viihtyy täällä. Et se tuli itsellekin sellainen tosi hyvä fiilis, kun katsoi jotain oppilaita. En ole koskaan aikaisemmin tavannut nettiblokkaajia, että nyt en voi niin kuin olla kysymättä, minkälaista on nettiblokkaajan elämä. Onko se pelkkää glamuuria vai iskeekö arki aina välillä? No, mulla on ainakin siis ihan pelkkää arkea, että tietenkin on kaikennäköisiä juhlia ja tällaisia, mihin tulee mentyä niin kuin blogin kautta, mutta ehkä se on enemmän silleen, että sinne blogiin tekee mieli kirjoittaa niitä kivoja asioita enemmän. Ja sitten tietenkin, jos sä pääset johonkin hienoa tapahtumaan tai johonkin, niin sellaisesta on niin kuin tosi kiva kirjoittaa. Että sitten välillä se arki tavallaan unohtuu mulla sieltä blogista, että mä enemmän kirjoitan vähän pinnallisia juttuja. No, mä haluaisin just ehkä kumota noin kaikkien niin kuin ennakkoluulot siitä, että blokkaajan elämä olisi pelkkää glamouria, koska se on, me eletään ihan tavallista arkea, me tehdään ihan tavallisia asioita. Mekin käydään kaupassa, me ollaan oltu samoissa verkkareissa monta päivää ja me käydään kaupassa ilman meikkiä ja tehdään ihan normaaleita asioita. Ja mä oon taas halunnut vähän just niin kuin mun blogissa antaa just sellaista kuvaa, että blokkaajan elämä se on ihan tavallista, mutta kun sun on netissä niin helppo, sä voit antaa itsestäsi. Mä voin päättää, mikä mä oon siellä netissä, eihän mun tarvii olla oma itteni. Mähän voin päättää, mä voin sanoa, että joo, mä oon Jenni ja mä elän luksuselämää. Mutta kuka todistaa sille, että mä en elä, kuka tuntematon, joka ei tunne mua. Et mä saan itse päättää netissä, mitä mä oon. Mutta kumoon kaikki siitä, että meillä on kyllä ihan perusarkea. On sitä juhlaakin, mutta enemmän arkea. Ja juhlia olisi tiedossa tänäkin iltana, eli illalla on ammattikorkeakoulun ja yliopiston perinteiset ja erittäin suositut mauttomat bileet.
Tavoitteena on pukeutua mahdollisimman mauttomaan asuun ja paras eli mauttomin palkitaan. Te olette tuomareina. Millä tuomareiden sydämet tullaan sulattamaan? Sulla oli hyvä. Joo, no mä tuossa sanoinkin, mä mietin sitä itse asiassa, taisin eilen miettiä, että mikä se voisi olla, mutta rupesin miettimään, että just joku sellainen asukokonaisuus tai asuste, mikä on joskus aikoinaan ollut muotia, mikä kaikki muistaa, että hei, toi on toi, ja joka tänä päivänä on todella mauton, jos se laittaa päälle, tosi out, mutta joka on ollut niinku joskus meidän nuoruusaikoina vaikka todella in, niin mikä olisi nyt todella mauton, niin sellainen, mikä kaikki muistaisi, joku tietty asuste tai jopa asukokonaisuus, niin sellainen veisi sydämen. Joo, sama homma. Kiitos haastattelusta Silja ja Jenni ja mukavaa iltaa. Pitäkää hauskaa. Kiitos. Kiitos samoin.